Mutta joskus mietittä sitä asiaa, että se puhaltaminen tai korkeapainepesu on kallista ja ei oikein niinku huvita. Niin tää on nyt sitten se tilanne, kun alkaa siinä kohtaa kaduttaa. Nyt ei nimittäin huvita hiivata tätä massaa tälle Mutta meillä nyt onneksi tässä niin kauheasti sitä ei oo sitä hitsattavaa, mutta nämä taka-akseliston vahvikkeet ja varapyöräkotelo kun poistettiin, niin vähän tuota päätyä pitää tuosta pellittää uusiksi ja tommosia juttuja tehdä, niin täällä saa olla toinen kipinävahdis koko ajan. On pari kertaa ollut oikein kunnon avotuli, kun tämähän oli ruostesuojattu auto. On ihan hyvä. Ei oo paljon ruostetta, mutta tämä helkatin kotelosuojaa onkin sitten ihan joka paikassa. Mutta nyt ollaan jo voiton puolella sen suhteen, että jos nyt on enää kuin vähän putsailuja ja tuohon vähän sähkölinnun paskaa pitää laittaa, että saadaan tää pelli täältä alapuolelta kiinni muotoiltuasi tuohon. Niin. Muuten enää sitten tällaista viimeistelyhiontaa. Takakontin pohja poistettiin kokonaan. Nämä kyljet täältä samaten, alakyljet. Siinä on vielä raakaleikkaus tehty, että niin siistiminen pitää hoitaa. Vakiorunkoaisat jää vielä käyttöön. Ei nyt oikeastaan tässä kohtaa huvita hirveästi ruveta niin pätkäsemään 30 senttiä pois ja laittamaan sitten putkella loput. Meillä on sellainen idea, että sitten kun tämä on ensimmäisen kerran ollut siellä Lapualla antennisavessa tämä auto ja tämä on 45 asteen salmiakilla tämä perä, niin siinä vaiheessa sitten niin me tehdään tänne kuituperä, koska nämä meidän korisarjat on sellaiset, että ne vaatii nämä orkkispellit tänne alle. Ja jos en mä nyt ihan väärin muista, niin oliko ACSTJ tällä hetkellä 80 päivää vai 79 päivää. Nyt tehdään niin sanotusti tällainen kuidutusaihio tästä perästä, niin kuin nyt yleensä monella on tapana ollutkin. Ja käytetään sitten sitä rakennetta aluksi ja ensimmäisen katastrofin jälkeen aletaan sitten miettiä asioita uusiksi. Tämän verran on otettu pois lokasuojan kaarta. Se on ihan vaan leikattu. Ja sitten sen jälkeen muotoiltu uusiksi tämä reuna. Peltisepän käsialasin on siihen hommaan tosi hyvä. Eli siellä on nyt jo jonkun verran paljon enemmän, 10 senttiä suurin piirtein enemmän tilaa. Että se on ihan täysin pyöränkotelon kokoinen tuo reikä. Sähän menit jonkun deadlinein lyömään lukkoon. Juu. Pääsiäinen. Arvaatte varmaan mihin. Helsingin messukeskus. ACS. Mä oon nyt muutamana vuotena meinannut, että mä en sinne enää pääsiäistä nimeen viettämään, mutta nyt kävi taas näin. On itse asiassa katsotaanpas päivän saldo. Siellä on, ne on pistänyt rakentajien riemuksi tämmösen hienon laskurin, mitä me saadaan nyt sitten täällä katsoa ja stressata oikein urakalla. 82 päivää, 13 tuntia, 26 minuuttia, 15 sekuntia, 14 sekuntia, 13 sekuntia, 12 sekuntia. Aika käy. Ei helvetti. Ei helvetti. No joo. Eli E46-kopan tärkein muutostyö siinä kohtaa, tai siis ei muutos vaan vahvistustyö. Siinä kohtaa, kun ruvetaan ajamaan sillä jotakin tällaista asiaa, mihinkä sitä ei ole tarkoitettu. Eli näissähän taka-akseli irtoaa kohtuullisen helposti. Tää on ihan pellipalkkeja, mihin toi kelekka on käytännössä kiinni neljällä isolla pultilla ja sitten pitkittäistukivarret noissa korvissa. Mutta tää kelekan kiinnitykset, niin näihin saa valmiita vahvistuspaloja. Ja tässä on nyt esimerkiksi laitettuna jokaiseen 4 pisteeseen 3 millin teräslevyt. Niitä saa erimoisia ja se hitsaaminen tänne
puoliruosteiseen autoon on aina vähän oma tehtävänsä, mutta nyt se onnistui tällä kertaa ihan kohtuullisesti. Eli täällä on vahvikelevyt, jotka on hitsattu sitten monesta eri pisteestä kiinni tänne palkkeihin. Ja sitten on tällaiset spacerit, mikä tulee tänne kardaaniin. Tähän tuli muistaakseni joku kardaanilenkki tai muuta vastaavaa, niin ne siihen paikalleen. Eli tällä ehkäistään nyt sitten sitä, että se alkaa mennä murtumille se pelti. Tää on nyt semmonen, sanotaanko, että Stage 1 tuossa. Nyt sitten jos aletaan tekemään oikein niin kuin semisliksiautoa, eli ex-pöytälaakso-tyyppistä esimerkiksi, niin siinä kohtaa sanoisin, että nämä pelkät kiinnityspistelätkät ei välttämättä piisaa, vaan silloin kyllä kannattaa ruveta miettimään sitä, että tuon turvakehikon yhteydessä tekee jonkinmoisen putkiristikon tuonne ylös, millä vahvistetaan sitten tätä perää niin kuin oikein kunnolla. Mutta tämän pitäisi nyt tässä meidän tapauksessa mennä kyllä ihan pois tiehensä. Tää oli kyllä ihan hyvä tää koppa sillä lailla tästäkin, että tältä puolelta oli joku entinen omistaja, joku niistä 100 niin yrittänyt vähän tehdä jonkinmoista paikkaus- tai vahvistushommaa, mutta oli vissiin moti loppunut sen yhden kiinnikkeen kohdalla, että siellä oli aika kamala yrittää saada. Mutta tosiaan to-do-listalla yksi erittäin tärkeä juttu. Ja sitten muistatte sen, että kun rälläköitte sitä varapyöräkoteloa pois, niin mitatkaa 5 kertaa ja leikakkaa 1 kerran. Mä mittasin 3 kertaa ja leikkasin 4 kertaa. Siihen piti vähän tehdä uutta peltiä, mutta siitä saatiin nyt kyllä kumminkin ihan samanmoinen rakenne kuin mikä se on ollut alun perin. Kardaanitunneli on ihan siisti ja hyvän näköinen alta. Siinä ei ole mitään tarvetta toimenpiteille. Tukivarsien lollipopin paikat, kaikki on ihan kovaa ja puhdasta ja hyvää tavaraa. Etupäässä ei ole niinku mitään syytä alkaa tekemään mitään suurempia muutoksia. Ainoastaan täällä alla niin kardaanilenkithän tänne pitää sitten laittaa. Mutta me tehdään ne sitten siinä vaiheessa, kun me saadaan kardaani paikoillensa, että me saadaan niinku tehtyä niistä sellaiset mahdollisimman hyvin toimivat. Sen takia niiden kanssa ei nyt asulla vielä yhtä. Ja tosiaan kontin pohja, kun tästä katsoo, niin on tällainen ilmastoitu Afrikka-malli. Vielä sanomatta, että siinä kohtaa kun teette näitä hitsaus- ja rälläköintihommia näihin autoon, nämähän aiheuttaa kipinöitä. Ja muistakaa asianmukainen suojautuminen. Rälläköidessä kuulosuojaimet ja sitten hitsatessa, niin maski on ihan hyvä, joka irtosi sopivasti. Ja tää vaatetus. Niin muistakaa mahdollisimman umpinaiset kengät, ettei vaan sula pääse putoamaan. Ja sitten housut, ehdottomasti ne on oltava puuvillaa tai muuta vastaavaa palamatonta materiaalia, samaten paita, vetoketjut metallia ilman muuta. Ja sitten kaulus mahdollisimman hyvin suojattu sillä lailla, että ei pääse putoamaan tuonne paidan alle mitään. Eli suurin piirtein 100% päinvastoin kuin kuinka mulla on tällä hetkellä. Ja hanskat pitää olla palamatonta materiaalia ja sulamatonta. Mieluiten aitoa nahkaa. Ei missään nimessä uretaanipinnoitettuja nailonhanskoja. Eli ei näin.